jaksaa hyvin, kun on 5 päivää syönyt ihan saatavasti. No niin. Ja elokuvateatterin omistajana on oltava siis myös akrobaatti. Joo. Jos joku sanoo, että yrittäjän oleminen on tylsää, niin katsoo vaan tonne. No niin, kaikki katsoo. No niin. Kiivetkää ylös. Kiivet. Okei. Niin varmaan tarvii tikkaa. Vai haluatko se mennä sinne kulmaan? Mä voin ottaa kulman. Kun toi nyt näköjään kävi niin kätevästi tuolta patterin kautta, niin mä yritän samaa. Juu, sieltä pääsee helposti kiveen. Mistä minä tulen? Saaks tästä? Pääseekö tästä? Pääsee. Se ei pääse. Ei minne me on menossa. Niin pitkälle, kun, että saat sen solmun sieltä auki, niin pitkälle. Alright. Mie ei vain yllätäkään. Herranjumala, hän ton päälle uskallattaa olla. Joo, joka pystyy, kaikki paitsi narut on sellaisia, mitkä päälle ei kannata olla. Vois mä mennä yhtä aikaa ton päälle? Ei varmaan. Voitte. Kestää. No eihän se on puuta se kaiutin, niin eihän se mikään sieltä. No niin, mutta lähinnä, mitä se kaiutin on seinässä. Se on se putken päällä. No Herranjumala, se tärisee. Anyway. No niin. Nyt saatte narut auki. Joo, hyvä. Otetaanko me ne? Mites tää on? Ai niin siellä laitat tosta. Jes. Mennään sinne Ja sitten putken kun vedät päälle. tänne, laitat Hanna tälleen. Ootas. Ja laitat Eliselle kanssa. Eli Näin. tästä laitat se Niin, ja sitten yli yhden kerran. Ja mennään se teessä. Näytä Hanna. siitä tästä. No sulla on just silleen. No niin. Joo. Niin katsotaan onnistuuko sitä. Ei onnistu, se pitää vetää Se puree niin tiukasti kiinni, Joo. että joo. Joo. Ihan Tälleen suoraan. näin. Älä. No niin joo, silleenkin onnistuu. Mutta Ei kun mä ajattelin, että mie pudota sitä, mutta ei se nyt vissiin. ei se vielä. Sinne pitää ottaa yksi kerta. Oh, mennään. Eli suurin piirtein yhtä aikaa. Joo. Tee sieltä painemaan. Mä oon myöhässä. Saat siellä. Yes. Joo. Saa mut mä vaan pelottaa niitä. Otetaan tyttöjä. Se kun haluat tietää miltä pelko näyttää, niin mun naamaa kandeen kuvata just nyt. Tää on vähän vinossa. No. Niin vähän vaikea vetää. No. No niin, ja sitten otetaan kankaan reunastakin käsillä. Venää hetki, mun pitää tutista pienen hetken pääsen sinne. Joo. Vedetään vähän sinne päin. Näin. No niin, joo. Sen verran, että se tulee yli sellainen 30 senttiä siitä, niin kuin sen putken reunan yli se, tai siis niin kuin se pää. Joo. Kulma sieltä, se tulee sinne päin, että se Elisellä on liikaa tuolla pääsveina. Onko se Elisellä ylhäällä jo? Nostappa se. On se ylhäällä, mutta... On se ylhäällä, mutta me en vaan tiedä pystyykö mä kiipeämään tätä viimeistä pykälää, että mä saisin kädessä sen kiinni siitä. Pystyt Nostat siihen. minä ei tarvitse pitää tosta narusta. Pääset sä Anna oikealle yhtään silleen, että se pääsee. Kiitos. Älkää vetäkö toisinpäin se kangas sieltä, ettei se osu sinne. Joo. Ootas, mä otan tuolta ulkopuolelta kiinni siitä. Just, joo, hyvä. Jes. No niin. Saatko sä vettyä sen? Noin, hyvä. Ja vielä kulma. Sellainen 30 senttiä yli. Vähän ehkä tänne. Okei, mihin suuntaan? Joo. Mihin suuntaan? Ei tarvii nyt sen kummemmin. Kiristätte sinne päin vähän sen, vielä vedätte lisää. Siinä No ulospäin niin, sit vai? vedättekö vielä lisää tänne tämän verran niinku mulle. Eli yli. Joo. Ylöspäin vai oikein? Ylöspäin tänne. No niin, hyvä, hienoa, mainiota. Tän on siinä. Pannaanko nää nyt kiinni silleen valeeseen? Ei valeeseen, joo. Mie voin laittaa kun... Riittääkö yhden käyn ympäri, nyt se on muu. Okei, minkä ympäri se on? Pannaan tälleen. Herranjumala.